Tiedätkö, milloin työtapaturma- ja ammattitautivakuutuksesi on voimassa? Onko tapaturmavakuutukseni voimassa työpaikallani? Kyllä, työtapaturma- ja ammattitautivakuutus on voimassa työpaikalla. 88% vastanneista tiesi tämän. Entä kodin ja työpaikan välisellä matkalla? Kyllä, työtapaturma- ja ammattitautivakuutus on voimassa kodin ja työpaikan välillä. 76% vastaajista tiesi tämän. Etätöissä? Kyllä, työtehtävissä sattuneet työtapaturmat korvataan. 49% vastaajista tiesi tämän. Vuosilomalla? Ei. Työtapaturma- ja ammattitautivakuutus ei ole voimassa vuosilomalla. 80% vastaajista tiesi tämän. Vapaa-ajalla? Ei. Työtapaturma- ja ammattitautivakuutus ei ole voimassa vapaa-ajalla. 95% vastaajista tiesi tämän. Tapaturmavakuutuskeskus selvitti työtapaturma- ja ammattitautivakuutuksen tunnettuutta ja siihen liittyviä mielikuvia ja ajatuksia. Tutkimuksen kohderyhmänä olivat 18–68-vuotiaat suomalaiset. Osallistuneista vakuutettuja oli 83% ja vakuutuksen ottajia 17%.